R-Office Oy on oululainen yritys, joka toimii koko Pohjois-Suomen alueella. Pääedustustuotteemme ovat Ricohin monitoimilaitteet ja kopiokoneet. Päätoimialamme on asiakirjojen ja dokumenttien hallintaratkaisut. Toimitamme ja hallinnoimme toimivia kokonaisuuksia, joiden avulla asiakkaamme saavat uusia ja entistä parempia tapoja käsitellä asiakirjoja. Tavoitteenamme on olla suositelluin ja osaavin ratkaisukumppani asiakirjaprosessien tehostamisessa. Tarjoamme järjestelmät ja ratkaisut ovatkin alan parhaita. Asiakas voi seurata monitoimilaitteiden käytöstä aiheutuvia kustannuksia ja käytettävyyttä reaaliaikaisesti. Tarvittaessa järjestelmämme tilaavat automaattisesti tarvittavat väriaineet, tarvikkeet ja huollon. Ratkaisuissamme on otettu erittäin voimakkaasti huomioon ympäristönäkökohdat. Green Officella, eli energiaa ja luontoa säästävällä tuotteella, voidaan laitteet ja järjestelmät optimoida hyvin energiaa ja luontoa säästäviksi. r-office.fi